Raija Koivisto, sinut erotettiin Vaasan perussuomalaisten puheenjohtajan tehtävästä tiistaina 14. elokuuta tänä vuonna. Miten tähän tultiin? Kyllä se on niin kuin meidän Ville tämän päivän puhuvaisessa esitti, eli keväällä on ollut aikamoista aikapulaa, mikä on johtunut tästä aika kaoottisesta kuntapoliittisesta tilanteesta ja myös siitä, että välillä on hyvä ottaa aikaa myös vähän itselle. Sinua syytettiin siitä, että olet kerännyt lautasellesi enemmän kuin pystyt syömään. No sanotaan, että en kerännyt, mutta tavallaan että kun tilanne tässä kaupungissa on ollut se, että ja etenkin sivistyspuolella, eli sielläkin on jouduttu kaivamaan niitä säästöjä taloudellisten paineiden vuoksi, mutta myöskin sitten, että sivistyspuolella ajetaan tällä hetkellä läpi aika isoa organisaatiomuutosta. Ja siellä on esimerkiksi kirjastotoimeenjohtaja Birgitta Aureen eläköitymässä ja hänen tilalleen ei sitten ole vielä aloitettua prosessia, saadaan valittua sitten uutta henkilöä, mikä sitten taas tulevaisuutta ajatellen niin on vaatinut paljon tekemistä ja tehtävää. Ja sitten taas, kun täytyy niin kuin osata erottaa se, voisi sanoa, kuntapolitiikka ja sitten se perussuomalainen politiikka. Ja keväällä on ollut se tilanne, että on täytynyt tavallaan priorisoida sitä, että mihin käyttää sitä aikaa. Sinä kirjoitit tänä keväänä myönteisen kirjoituksen niin sanotuista homoavioliitoista sekä kriittisen kirjoituksen Timo Soinista Uuden Suomen blogiisi. Miten nämä vaikuttivat sinun irtisanomiesi? En mä tiedä. Kyllä siinä on tullut palautetta, mutta mä seison edelleen sanojeni takana. Ja mäkin olen hyväksynyt sen linjan, että meidän puolueohjelma linjaa sitä, että vaihtoehtona parempi on se avioliitto miehen ja naisen välillä, mutta sitten kun siihen keskusteluun lähdetään nostamaan semmoista arvottomuutta ja ehkä ihmisen arvottomuutta, niin kyllä mä koen, että mulla siinä tilanteessa on oikeus sekä tavallisena ihmisenä että myöskin sitten perussuomalaisena sanoa oma mielipiteeni asiasta ja siitä, että se ei tunnu hyvältä. Juuri tästä syystä arvostelit puheenjohtaja Timo Soinia. Onko siitä tullut palautetta? Miten sen sanoisi? Keskustelua se on herättänyt, kyllä. Mutta ei vaikuttanut sinun irtisanomiesi, vaan syynä oli ennen kaikkea tämä aikapula. Aikapula on se, mikä myös niin kuin omissa ajatuksissa on ollut sitä, että viimeistään vuoden vaihteessa olisin tehtävästä luopunut ja siitä jo toukokuussa keskustelin Jussilan kanssa ja toivoin, että hän lähtee sitten ehdokkaaksi. Perussuomalaiset tunnetaan maahanmuuttovastaisena äijäpuolueena. Sinä kuitenkin korostat keskustelussasi jatkuvasti, että perussuomalaiset ovat kristillisiä arvoja kannattava puolue. Siis kyllä meidän niin kuin aatemaailmasta nousee esille sellainen kristillissosialismi, mikä taas sitten, jos historiaa ajattelee, niin juontaa juurensa semmoiseen ihmisläheiseen ja käytännönläheiseen diakoniatyöhön. Että tavallaan niin kuin sen maahanmuuttokriittisyyden rinnalle ja sen puolueen niin kuin tulevaisuuden kehittymisen kannaltakin niin kuin hyvä lähteä nostamaan esille sitä tavallaan toisenkinlaista perussuomalaisuutta. Tämä on varmasti monille aivan uusi ja outo asia. Saattaa ollakin, mutta näin mä koen osaltani myös sitä perussuomalaisuutta. Onko tällä irtisanomisella jokin henkilökohtainen seuraus sinulle? Sillä tavalla hyvä seuraus, että nyt pystyy paljon keskittymään niihin asioihin, mitä tässä on esimerkiksi viimeisen vuoden aikana työstetty eteenpäin, eli tähän Mansikkasaaren kartaloon, minne nyt on suunnitelmassa noussut esiin tämmöisen energiaheureikan rakentaminen. Ja siihen on palosaaralaiset innostunut tosi vahvasti mukaan, että tavallaan se esimerkkinä on se, niin kuin mihin niin kuin nyt itse vaikka pystyy sitten enemmän käyttämään sitä omaa
aikaansa. Pysytään vielä perussuomalaisissa noin yleensä. Puheenjohtaja Soinin muutamat viime aikojen lausunnot ovat selvästi vaikuttaneet puolueen kannatukseen laskevasti. Uskotko, että perussuomalaisilla on edelleenkin paikkansa suomalaisessa politiikassa? Mun mielestä jotenkin mä en itse niin kuin tuijota kalluplukuja, vaan sitä, että keskityttäisiin ja keskitytään enemmän siihen niin kuin oikeaan työhön ja siihen, että hoidetaan niitä asioita sen sijaan, että tuijotetaan kalluplukuja, koska kyllä se niin kuin semmoinen perussuomalainen ote siihen työn tekemiseen tuo sitä tulevaisuutta puolueelle sen sijaan, että niin kuin vajauduttaisiin vaan näihin kalluplukuihin, koska kuitenkin se on vain semmoinen yksittäinen otos. Tämä kaikki on sinun julkista minäsi. Kerro hieman privaatista Raija Koivistosta. No en mä tiedä. Mä en haluaisi lähteä erottamaan sitä. Enkä lähdekään erottelemaan sitä niin kuin julkista minää tai sitten sitä omaa minääni. Että tavallaan se, että kyllä mä haluan hoitaa asiat ja tehdä asiat semmoisena kuin oikeasti olen ja olla se aito oma itseni. Jos nyt jotakin haluaa sanoa, mikä tavallaan nousee esiin siinä politiikankin tekemisessä, on se, että kahden lapsen äiti, mille haluaa antaa samanlaiset mahdollisuudet elämään kaikella tavalla niin, että tämä Vaasakin kaupunkina antaisi omille lapsille sellaisen hyvän jalansijan kehittyä siinä omassa elämässä. Sinä uskot perussuomalaisiin ja uskot omaan tulevaisuuteesi persujen riveissä. Kyllä musta tuntuu hyvältä ja kyllä mä koen, että perussuomalaiset on mulle se hyvä vaihtoehto.